Arvoisa rouva puhemies! Tässä kun kuunnellut tämän päivän keskustelua, niin olen miettinyt, että täällä eduskunnassa on tosi helppo etääntyä tämmöisistä perusasioista elämässä ja vaikka rahan arvosta, koska mä kuulin aikaisemmin semmoisia lauseita, missä puhuttiin, että ei tämä nyt ole niin mahdoton leikkaus ja että kyllä tästä selviää ja ei se ole niin iso raha. Ehkä päästään semmoiseen niin kuin olennaiseen kysymykseen, että onko vaikka 200 € iso raha. Täällä eduskunnassa voi niin kuin unohtaa sen, että 200 € on tosi iso raha ihmisille. Minä ainakin saan viestiä ihmisiltä, ketkä ei pysty ostamaan 29 € kuntosalijäsenyyttä, vaikka kuinka tekisi mieli kuntoilla, tai ei voi ostaa uusia lenkkikenkiä, vaikka haluaisi juosta ja olisi halua siihen. Ja ruokakaupassa käyminenkin voi olla tosi raastavaa joillekin ihmisille nykyään. Ja meidän maassa on tosi paljon semmoisia ihmisiä, mitkä on niin kuin muutamassa vuodessa siirtynyt sinne köyhyyteen ja on tosi tiukaksi tullut elämä. Ja kun me puhutaan näistä ansiopäivärahan leikkauksista, niin onhan nämä hurjia lukemia. Että tässä on näitä esimerkkejä, mitä äsken edustaja Kiveläkin mainitsi, että lapsikorotus pois, -184 €, ensimmäinen porrastus, -489 € ja sitten toinen porrastus lopulta -565 €. Eli ihmisellä voi yli 30% tuloista hävitä yhtäkkiä. Mun mielestä tästä etääntymisestä tavallisen ihmisen arjesta on myös merkki siitä, että täällä pystytään vitsailemaan jo näillä aika vakavilla asioilla. Ja mä en silleen varmaan kun mä oon tämmöinen terapia-alan ihminen, niin mä yritän ymmärtää kaikkia näkökulmia aina ja mä en henkilöitä kohtaan koe siitä niin voimakasta ehkä antipatiaa kuin moni muu, mutta mä vaan ajattelen, että se on merkki siitä, kuinka helposti voi unohtaa sen, että minkälaista se on se ihmisten perusarki. Koska se rahahuoli on ihmisille yksi kurjimpia asioita elämässä. Ihminen, täälläkin salissa on ihmisiä ja on katsomassa ja joku näkee tämän videona ja näin, joka on kokenut tosi tiukan elämänvaiheen vaikka rahallisesti, niin muistaa sen jatkuvan ahdistuksen, mikä siihen liittyy. Ja koko ajan miettii mielessään, että no miten selviää ja mistä saisi lisää ja pitääkö luopua autosta ja pitääkö myydä kotiin ja pitäisikö pyytää vanhemmilta rahaa. Ja se on mahdottoman kurjaa elämää. Niin ehkä mä tällä sekavalla puheenvuorolla niin toivoisin, että vaikka tämä asia herättää meissä tunteita ja on erilaisia näkemyksiä, niin ymmärrettäisiin se näiden asioiden merkitys sille perusihmiselle siellä peruskodissaan ja jossain päin Suomea. Ja ei etäännyttäisi näistä asioista niin voimakkaasti. Kiitos.